Etkä laita mitään puolikkoa. Ja kuvataan hiljaisuus, ääni. 409 eka. Kiitos! Mika, ehditkö tulla mukaan tuolla? Jenkki on siellä. Mennäänkö ilman veskuu tää vai? Jos on mahdollista, niin. Mä voin tulla te siitäkseni nyt. Mika. Siinä. Minkä takia? Mika. Niin harjoitellaanko ilman veskuu, mä voin kävellä tän läpi. Kiitos. Ja harjoitellaan hiljaisuus. Timo, älä mene! Timo, sä sait alkus täällä! Ja kuvataan hiljaisuus. Ja siellä Martin luona on seipissä, niin sinne. Ääni.
Niin nyt ei oo enää väliä, kun on autosta noin kuvat otettu, niin voi vetää sen kyljelleen tonne. Soitat vaan sille jätkälle, joka piti tulla hakeen. Et sä et saanut ihan sinne parkkipaikalle, kun ne avaimet on siinä tota renkaa. Kai se on joku vinssi. Se on hyvän näköinen tää. Joo.